Vanha kunnon paska. Käpälä. Ihmisverta. Ja vielä vittu. Hiiseliä. Ruokaa. Mulla on vittu. Ei se pippeli. Heipä heijä. Helveti. Terska. Omaa suuhun. Ja tervetuloa. Terve. Terve. Tämän päivän teemana meillä on... Pippu. Seksi. Taalasmaiden kanssa... Onko teistä kukaan kohdannut hevosen kyrpää suussa viipyilevää pilalua tai raiskannullaa? Todennäköisesti on. Ja se on erittäin hyvä asia se. Ja myös arvon kollegoja kannattaa katsoa. Ullan rasia. Sillä minä olen koostanut sellaisen, joka on erittäin sairasta katsottavaa. Vaikka itse sanonkin. Kiitoksia vaan Taalasmaan Ullalle. Kun sulla on noin isot tissit. Tuoksuko täällä huora? Tuura on Ismoa. Missähän täällä on niitä hyviä? Ismoa. Minä pysyn tässä. Omalla paikalla. Meidän täytyy ostaa sulle kunnon töitä. Ei siellä alahyllä vai... Tuolla alahyllä nimittäin on sellainen seksi-ismo. Tuu tänne, niin saat vittua. Pahalta näyttää, eikö totta? Mutta onneksi tässä tapauksessa tarinasta on versio. Versio, jossa on kyrpänlinen peppu. Teine. Olkaa kerrankin hiljaa! Päivää. Päivinen. Mä en ota raiskajalta suuhun. Kuinka minä voin palvella teitä? Mitä? Mitä? Ossi, puhuitko sä edes Sepolle, että sä et ole kuppi? Teko pippeli. Olkaa hyvä. Oi kiitos. Töissä. Saisinko teille olla jotain? Piipä. Tällä kertaa ei kiitos. Onpa tämä hyvä sänk. Niin hienoa pirlua. Niinpä. Vaikka ei se meikäläisenkään elämä aina ole ollut hevosen nussimista. Kyllä ne asiakkaatkin osaa... Raiskata mannekin. Välillä minä olen joutunut antamaan myös... jalkahierontaa. Kun sukset on mennyt oikein ristiin. Aikoinaankin eräs kaatoi kaljat... takalistoon. Siis kuvitelkaa, kaljat reikään. Hemmetti soiko. Vaikka... Niinhän sitä sanotaan, että sitä tikulla perse silmää, joka vanhoja. Joten eiköhän tässä ollut kaikki paska. Joten oikein paljon pippelsiinipuutikkuja. Ja sinne meni jo. Sommo. Ossi.